Perinteisten datansyöttömuotojen lisäksi Excelissä on tarjolla autofill-ominaisuus, jonka avulla voit nopeasti täyttää dataa, jos Excel pystyy tunnistamaan jonkun säännönmukaisuuden rinnakkaisissa soluissa. Autofill toimii näin. Aluksi valitaan alue, jonka säännönmukaisuutta halutaan toistaa. Excel vaatii vähintään 2 solua löytääkseen säännönmukaisuuden. Kun alue on valittu, viedään hiiri alueen oikeaan alakulmaan pienelle neliölle eli fill-handlelle. Tämän kohdalla hiiri muuttuu plussaksi, ja kun nyt fill-handleä vedetään alaspäin, Excel jatkaa automaattisesti havaitsemaansa sarjaa. Autofillillä voidaan toistaa sarjaa, formatointia tai kopioida kyseisiä soluja. Oletuksena Excel jatkaa sarjaa, mutta tästä oikeasta alakulmasta Autofill Optionsista voidaan myös valita muut vaihtoehdot. Voidaan täyttää sarjaa ilman formatointia, jolloin sarja jatkuu, mutta numeroiden värit jäävät oletuksena tällä kertaa mustiksi. Voidaan täyttää vain formatointi, jolloin solujen sisältö ei jatku, mutta jos nyt lisäämme alle dataa, väriformaatti kopioituu 2 ylemmästä solusta aina kaikkiin muihin alaspäin. Voimme kopioida solut, jolloin 2 ja 4 vain toistuvat. Ja vielä lisäksi vaihtoehtona löytyy Flash Fill, jonka käymme läpi myöhemmässä videossa. Autofill osaa myös käsitellä päiviä ja kuukausia. Päivämäärien kanssa riittää, että syöttää 1 päivän, ja kunhan solu on formatoitu päivämääräksi, Excel osaa automaattisesti jatkaa päivämääriä eteenpäin. Päivämäärien kanssa Autofill osaa käsitellä yleisimpiä sarjoja myös automaattisesti. Optionsin alta löydämme täältä edellisten vaihtoehtojen lisäksi myös arkipäivät, kuukaudet, jolloin Autofill lisää aina 1 kuukauden lisää lähtöarvoon, ja vuodet. Oletuksena päivämäärien kanssa Autofill käyttää aina päiviä. Samalla lailla kuin päivämäärien kanssa, myös päivien kanssa vain 1 solu riittää, jotta Autofill osaa toistaa sarjaa. Kuukausissa on sama asia. Ehkä yleisin käyttökohde Autofillille on silti kaavojen kopiointi. Tässä H3-solussa meillä on nyt kaava, joka yksinkertaisesti vain kertoo 3 numerosarjan arvoja. Ja kun nyt vedämme tätä alaspäin, toistaa Autofill automaattisesti kyseistä kaavaa, muuttaen aina kohdesolua. Autofillia käytetään ennen kaikkea yleensä taulukoissa. Ja tällöin toimintaa voidaan nopeuttaa perinteisen fill-handlen vetämisen sijaan yksinkertaisesti tuplaklikkaamalla fill-handleä. Tällöin Autofill automaattisesti tunnistaa viereisistä soluista, milloin sarjan jatkaminen tulee lopettaa. Viereiset solut voivat olla joko oikealla tai vasemmalla puolella. Tuplaklikkaaminen toimii aina yhtä hyvin. Autofillillä pystyy myös jatkamaan useampaa rinnakkaista sarjaa kerralla. Jos nyt valitsemme tästä 2 riviä, jotta numerosarjakin toistuu oikein, voimme vetää näitä kaikkia kerralla alaspäin ja huomaamme, että Autofill toimii aivan yhtä hyvin kuin yksittäisien kolumnien kanssa. Viimeiseksi, vaikka Autofillia normaalisti käytetään aina alaspäin vetäen, voi sitä käyttää myös mihin tahansa muuhun suuntaan. Esimerkiksi ylöspäin, oikealle tai vasemmalle.